Ja hyvää iltapäivää Helsingin Särjikoa-festivaalin yleisö. Minä olen Otto Sinisalo ja voimme seuraavan vajaan tunnin ajan tässä herrasmiesten kanssa keskustelemassa suomalaisista supersankareista, supersankareiden suomalaisuudesta, sitä mitä suomalais merkitsee supersankareille. Voisi esitellä nopeasti panelisti itsestäni katsoen vasemmalla istuu Timo Kokkila, peräsmiessä ennen vuonna 6. Ja hänestä vasemmalla Sippo Mäntunen, monialainen sarjakuvamies, muun muassa myös supersankarin sarjakuvien käsikirjoittaja. Hänestä vasemmalla Mikko Jylhä, joka on piirtänyt muun muassa Strong Girl supersankarin sarjakuvaa suomalaisen supersankarin, mutta jollakin kielellä. Ja hänestä vasemmalle Juhas Kainulainen, jonka sarjakuvaan perustuvaa musiikkia sai juuri äsken kuulla fanfaarin muodossa. Haluatko elävoida nyt, kun olet riisut naamiosa? Kertoo lisää, mitä juuri kuulit. Niin siis aiheenahan on suomalainen supersankari sarjakuva. Mistäs tässä kerkeis nyt tämän keksiä aloittamaan? Joo, voitte kysyä tätä ensin. Lähdetään tätä kautta liikkeelle, että voitte kertoa omista teoksistanne. Eli mitä olette tehneet supersankarigenressä Suomen markkinoille ja miksi? Haluatko sä aloittaa? Mä voisin ihan hyvin aloittaa. Mä oon piirtänyt tämmöistä, nytten 2 vuotta sitten aloitin piirtää tämmöistä kuin Kapteeni Suomi-sarjakuvaa. Ja ei ole tuo. Mutta se on tosiaan nimensä mukaisesti pointtina oli lähinnä vaan tehdä tämmönen. Ei se ole tuota. Joo. Ihan sama. Se oli alun perin siis tämmönen pointti oli, että mä tekisin tämmöisen satunnaisen kohtauksen vaan omaksi ilokseni tämmöistä toimintasarjakuvaa ja ajattelin, että no laitetaan tämmönen Suomi-teemainen supersankari, kun mä en ollut siihen mennessä vielä oikein tutustunut tähän Sari Spestari ja suomalaisen niin omakustannissarjakuvan niin tähän meininkiin, niin ei ollut hirveän tuttua tätä suomalaisteemaista supersankari olemassa. Että sitten kun se piirtämistä rupesi tykkään niin paljon, niin siitä oli pakko yrittää lähteä tekemään ihan jatkuvan muotoista hommaa. Että pointtina on kuitenkin, että teen semmoisesta entisestä supersankarista, joka no sanotaanko, että tälleen niin kuin moderni ihminen pystyy samaistumaan ehkä siinä tämmöisessä uraputken tuossa burnout-tilassa oleva päähenkilö, joka purkaa sitten tunteitaan tälleen niin kuin selkärankoja rutistamalla ja päitä pusertamalla lyttyä. Että ja taistelee turboleinin ja vastaan. Niin, se on sitten semmoinen hassu pieni juttu. Mikko. Joo. Mun päätuotos viime vuodelta sarjakuvakentässä ylipäätään ja sitten oma panokseni supersankaripuolelle on tuo Strong Girl. Tommonen bikinityttö, joka painii rikollisuutta vastaan ja hyppelee katoilla. Englanninkieliseksi se lipsahti vahingossa ja oikeastaan 3 lehden mittaiseksi mun mittakaavassa isoksi tuotokseksi se lipsahti myöskin vahingossa. Että kävi vähän niin kuin Jovanselle, aloin piirtelemään yhtä kuvaa ja sitten se vaan vähän livesi otteesta. Jo 3 lehteä. 3. on nyt toistaiseksi ainakin viimeinen niistä. Että se vähän niin kuin päättyy se tarina siinä. Sipu. Mä olen varmaan tähän mennessä ainakin ainut, joka päätyy tähän tahallaan. Mutta sanotaan näin, jos suomalaisessa sarjakuvakentässä täytyy etsiä jotain, mikä on kaikkein eniten ei-valtavirtaa, siis Suomen sarjakuvakentässä, niin siitä ei oikein supersankareita kauemmas pääse. Että mä olen lähinnä toiminut käsikirjoittajan ominaisuudessa tämmöiselle kuin MKK Entertainmentille, mikä on, no, enimmäkseen otetaan melko vakavasti tämä teema, jos Suomessa olisi supersankareita. Siksi, koska miksi ei, se on. Mun täytyy sanoa, että mulla on harvoin ollut niin hauskaa kuin kirjoittaessa
päälle 20 sivusta tarinaa, jossa pistetään päreiksi koko Helsinki. Mä en ole vielä ehtinyt muihin kaupunkeihin, mulla on oma kotikaupunki Turku ja Tampere odottaa vuoroa, mutta siis se on erittäin vapauttava ja rentouttava siinä mielessä. Mutta mä olen kirjoittanut useampaakin niin yksittäisiä kuin ryhmä tarinoita, että se on lähinnä minun kontribuutioni, en ole laskenut sivuja. Kuitenkin useat tarinoita. Timo, saanne peräsmiksi. Mulla vietin mikrofoni, siitä oli ajattelut loppu. Mutta mä olen vähän siinä mielessä pidemmän polven tekijä, että peräsmies sarjakuva alkoi Pahkasika-lehdessä vuonna 1983. Ei sitäkään ollut tarkoitus tehdä kuin yksi jakso aluksi. Mutta sitten se on osoittautu jotenkin Pahkasian suosio huumassa tämmöiseksi suosituksi sarjaksi, ja se jatkui aina lehden viimeiseen numeroon asti vuonna 2000. Epäsäännöllisesti kyllä. Pari albumia ilmestyi ja yksi CD-romppu silloin, kun niitä vielä tehtiin. Ja vuonna 2000 peräsmies kuoli rattijuopon yliajamana viimeisessä jaksossa ja poltettiin ongelmaita laitoksessa. Mutta eihän supersankareissa mikään ole lopullista tietenkään, joten peräsmiehen poika otti vuonna 2003 alussa Koululainen -lehdessä, mikä oli hiukan yllättävä veto. Ja on myös minun suureksi yllätyksekseni jatkunut siinä ja jatkuu edelleen. Tällaista silmän tietysti huumori tässä on pääasiassa, ei niinkään tämä vakava supersankarimeininki, mutta ihan suoraa parodiaa mä en nyt sillä ei kuitenkaan mielestäni tee, vaan kyllä tämä kuitenkin on supersankari.